Nyt me ollaan täällä Satakunnan hyvinvointi- ja kulttuuriyhdistysten tuki ry:n toimitiloissa. Projektipäällikkö Tuija Vehmas-Back, mitäs kaikkea te täällä oikein teette? Täällä yhdistys hallinnoi erilaisia hankkeita ja sitten hyvin vahvasti tuetaan kestävää kehitystä. Eli meillä on täällä kiertopiste, joka on materiaali- ja tekstiilipankki, josta voi tulla joko ilmaiseksi tai hyvin edulliseen hintaan hakemaan käsityö- ja askartelumateriaalia. No, teillä on käynnissä myös työllisyyspoliittinen hanke nimeltä Avaimet työelämään. Niin minkälainen hanke on kyseessä? Puhtaasti työllistämishanke. Eli meillä on täällä suunnilleen sanotaan noin 100 henkilöä vuodessa on työkokeilussa ja sitten palkka tuolla työllistettynä. Meillä on täällä ompelimo, sitten meillä on puutyöverstas, sitten meillä on kutomo ja sitten tuollainen iso paja, missä voi virkata, neulot, tehdä koruja, tehdä massatöitä, hartsitöitä, keramiikkaa meillä pääsee tekemään. Oikeastaan kaikkea mahdollista, mitä voi keksiä, että käsillään haluaa tehdä. No ihan ensimmäisenä monen kohdalla lähdetään siitä, että haetaan se päivärytmi. Sitten ruvetaan selvittelemään, että mikä olisi se ala, mihin haluaisi suuntautua jatkossa. Ja jos siihen on jo osaamista, niin sitten voidaan ruveta katselemaan avoimia työpaikkoja tuolta avoimilta työmarkkinoilta. Ja mahdollisesti voidaan sinne työllistää. Taikka sitten, jos osaamista puuttuu, niin voidaan opinnollistaa. Eli meillä tässä on mahdollista suorittaa erilaisia tutkintoja. No, pääasiallinen tavoite on se, että se asiakas ei palaa sinne, mistä se tuli. Avaimet työelämään -hanke on luotettava, turvallinen ja innostava. Tervetuloa meille!